Tervehdys Raahen helluntai-seurakunnasta. Tervetuloa mukaan minun elämäni sarjan 5. haastatteluun. Kuvaustiimissä vastuullisina toimivat Hannu Kuosmanen ja Camilla Koivisto. Minä olen Kaija Mäkinen ja tänään haastattelen Pattijoelta kotoisin olevaa Timo Satokangasta. Tervetuloa Timo tähän haastatteluun mukaan. Kiitoksia Kaija. Kun juttelimme tässä taannoin, niin sä hauskasti ilmasit Syngneuksen sanoin sinun syntymäsi liittyvän ajatuksen. Kuinka se menikään? Tosiaan törmäsin Syngneuksen ajatukseen, kun hän kertoi omasta syntymäpäivästään, niin hän ilmaisi asian näin, jonka olen sitten lanseerannut aina silloin tällöin omalle kohdalle, että tammikuun 9. päivänä 1953 sain hullunkurisen ajatuksen syntyä tähän maailmaan. Se kuulostaa hauskalta. Yleensähän katse suunnataan elämässä aina eteenpäin, mutta lähdetäänpä me nyt sitten katselemaan sinun elämäsi sieltä ihan alusta lähtien. Mitä sä voisit kertoa lapsuudestasi? No, olen syntynyt yksinäisenä isättömänä lapsena. Äitini sai minut noin 20-vuotiaana ja hän asui Pattijoella oman mummonsa kanssa pienessä hatarassa mökissä. Ja enhän minä niistä asioista paljon tiedä, mutta olen sitten mitä jälkeenpäin äitin kanssa on siitä jutellut, niin saanut näitä asioita selville. Ja tosiaan silloin tammikuun 9. päivänä tai 8. päivänä 1953 oli valtavan suuri lumimyrsky ja äitini synnytyksen aika lähestyi ja sitten he olivat siellä vähän ihmeissään, että mitenkäs äiti saadaan sitten Raaheen synnytyslaitokselle ja saivat sitten monen mutkan kautta taksin kiinni, joka tuli sitten äitiäni hakemaan ja äiti sanoi, että hän koko matkan pelkäsi, että kun he ajoivat sellaisella liukkaalla ja erittäin huonolla kelillä kohden synnytyslaitosta, että mitenköhän tässä käy, että päästäänkö perille. Mutta kaikki meni sitten loppujen lopuksi hyvin ja siitä se minun elämä sitten lähti menemään. Joo, no sinun elämäsi alku on ainakin ollut myrskyinen. Miten sitten lienee tämä sinun elämäsi ollut? Katsotaanpas eteenpäin. No, sinulla oli sitten leikkikavereita, samaikäisiä poikia, aika iso joukko varmaan oli. Ja minkälaisia ne teidän leikkinne olivat ja missä ympäristössä te sitten leikitte? No äitini sitten avioitui Raaheen ja muutettiin tuohon Katihänän alueelle asumaan ja se minun maailmani keskittyi alueelle Kirkkolahden katu, Palokunnan katu, Rantakatu ja sitten Raahen katu. Siinä oli ne oikeastaan ne elämän ympyrät plus sitten Raahen saaristo, jossa paljon poikasena kuljettiin ja harrastettiin kaikennäköistä luvallista ja luvatonta touhua. Ja sitten meillä oli paljon tällaisia pelejä harrastettiin nuoruudessa erittäin paljon. Meitä oli sellainen kymmenkunta kaveria siinä porukassa, mitkä me säännöllisesti aina tavattiin toinen toisiaan. Me kehitettiin sitten päiväohjelmaa siinä ja tosiaan pelejä oli ja leikkejä ja metsässä kuljettiin paljon ja rakennettiin majoja puihin ja maahan ja uintia ja hyvin monipuolista harrastusta. Ulkoilmaelämää paljon. Niin. Joo. No, oliko teillä joku soutuvene vai millä te niihin saariin menitte? No soutuvene. Meillä oli kotona oli soutuvene ja sitten kavereiden kodeissa oli soutuveneitä, että aina niitä lainattiin ja sitten jos oli vähän semmoinen rikkaampi talo, niin saattoi olla jopa moottorivene. Joo, just. Että Raahen saaristo tuli tutuksi. Tutuksi tuli, joo. Raahen saaristostahan paljon nykyään puhutaan. Siihen aikaan ihmiset kulkivat paljon saarissa. Viikonloppuja kokonaisia perhekuntia saattoi lähteä täältä sunnuntai-aamuna soutaen tai veneellä ajamaan tuonne saaristoon. Ja siellä oltiin sitten koko päivä, laitettiin ruokaa ja kahviteltiin ja seurusteltiin ja lapset leikkivät sitten omia leikkejä, mutta se oli semmoinen yleinen ajanviettopaikka, että ei oikeastaan paljon muuta ollut siihen aikaan. Niin, kuulostaa aika houkuttelevalta kyllä, jos nykyaikaankin tämä pistetään ja laitetaan. Joo, 1-2 tässä muistin, että sulla on kesämökkikin saaressa. Kyllä. Joo, että saari on pysynyt sinulla
sitten elämän tarinan mukana. No, millainen sä lapsena olit sitten omien muistikuviesi mukaan? Kyllä mä varmasti olin semmoinen ujonpuoleinen, että paljon seurasin niin kuin sivusta asioista ja tein sellaisia omia johtopäätöksiä sitten, että osallistuko vai en. Ja oli jo siihen aikaan semmoinen vähän harkitseva, että lähdenkö kaikkiin matkaan. Että kyllä mä olin vähän semmoinen sivun vetäytyvä. Sellainen muistikuva mulla on lapsuudestani. Mutta leikeissä ihan aktiivisena osapuolena aktiivisena kuitenkin. Sitten joo, kyllä, kun pääsi niin omaa mielensä kanssa sopusointuun. Niin justi, joo. Raahen kirkkokin oli semmoinen tärkeä paikka sulle jossain vaiheessa lapsuuttasi. Mitä sä siitä voisit kertoa? No ensinnäkin sen, että tuossa kirkon pohjoispuolella oli semmoinen suuri valtava kenttä. Ja siinä me pelattiin monta kertaa neliskaa ja pesäpalloa siinä kentällä. Mutta sitten kirkko sisältä rupesi jostakin syystä, olisinko ollut 8-9-vuotias, niin kiinnostamaan. Ja se kiinnostus meni niin pitkälle, että mun piti sitten sunnuntai jälkeen mennä kirkkoon Jumalan palvelukseen. Ja mä en tiedä tänäkään päivänä, että mikä oli se voima, joka minut sinne veti. Sunnuntai jälkeen mä saatoin jättää sen oman porukkani ja lähteä sitten kirkkoon. Ja mulla oli määrätty paikka siellä kirkon lehterillä. Mä menin aina sinne yläkertaan istumaan ja suurin piirtein sinne, että mä näin, kun pappi polvistuu siellä saarnastoudessa pyytämään Jumalan siunausta sanajulistuksen yllä. Ja tätä jatkui muutamia viikkoja, kunnes se sitten pikkuhiljaa laimeni. Joo, no ihmettelikö sitä kukaan sun kotona tai missään? Ei, enkä mä niistä paljon siitä kotona puhunut, kun ehkä kaverit jonkun verran, että mikähän sille nyt on tullut, että tällainen villitys sitten. No kavereita ei sitten mukaan lähtenyt, sä menit aina yksin? Yksin meni. Joo, kyllä. Jo lapsuutesi aikana sinä harjoitit monenlaisia käden taitoja ja kehityit niissä. Ja sitten kun tuli ammatinvalinnan aika, niin se suuntautui taas niihin kädentaitoihin. Minkälaisia vaiheita siinä ammatinvalinnassa oli? No nuo kädentaidot kehittyvät ihan sen myötä, jos sieltä asti lähden liikkeelle. Niin kun ei siihen aikaan ollut, kaikki mitä tarvitsin, niin joutui rakentamaan itse. Köyhä koti oli ja sieltä ei paljon sitä rahallista apua ja aineellista apua tullut, niin sen mitä halusi, lelut ja aseet ja mitä siihen tarvittiin siihen lasten leikkeen, niin ne joutui rakentamaan itse ja siinä sitten samalla myöskin kädentaidot kasvoivat ja harjaantuivat ja oppi käyttämään puukkoa ja kirvestä ja sahaa ja nauloja ja vasaroita ja kaikkia muita, mitä siihen tarvittiin niiden vempainten aikaan saamiseksi. Ja sitten aikoinaan menin ammattikouluun. Olen käynyt 2-vuotisen puuseppälinjan ja täällä Raahessa, kun ei sitten ollut sille alalle oikeastaan työpaikkoja, niin sitten hakeudun tuonne Raahe Oyn tehdaslaitokseen metallipuolelle ja tein 3-vuotisen oppisopimuksen sinne ja sain sitten 3 vuoden päästä levyseppähitsaajan paperit sieltä. Joo, just. Sä sitten olit siinä levyseppähitsaajan työssäkin. Millaista se työ oli ja mikä siinä oli parasta siinä sun työssä? No kyllähän se oli hirmu mielenkiintoista. Mä muistan, kun minun velipoikani hän oli myöskin levyseppähitsaaja. Mä oikein, olisinko ollut alle 10-vuotias silloinkin. Pääsin ensimmäisten kerran käymään tuolla tehdassalissa. Ja sehän oli valtava kokemus nuorelle pojalle nähdä isoja teräsrakenteita, ja kun miehet siellä tekivät töitä. Ja siinä on se oma miljöö siinä metallihommassa, ja se jotenkin imaisi matkaa. Ja kun ei oikeastaan Raahe ollut aina teräskaupunki, niin ei täällä ollut niin paljon vaihtoehtoja, mistä valita. Ja teoriapuoli minua ei kiinnosta, että sitten mahdolliseksi kanavaksi jäi tällaiset kädentaidot. Ja tuon levyseppähitsaajan ammatin kautta mä harrastin sitä 20 vuotta. Niin sain sitten toteuttaa niitä kädentaitoja siinä mielessä se oli mielenkiintoista, että se ei ollut yhtä ja samaa työtä, vaan
joskus tehtiin isojakin teräsrakenteita ja sai toteuttaa itseänsä ja sitten kun ne työt sai valmiiksi, niin näki mitä merkillisimpiä luonnoksia ja teoksia, mitä oli saanut kätteensä taidoilla aikaiseksi. Että se antoi semmoisen määrätyn tyydytyksen. Toinen oli tietenkin se, että palkkaus oli aika hyvä. Ja kun me Liisan kanssa aikoinaan nuorena mentiin avioliittoon, niin sitä tarvittiin myöskin sitä taloudellista puolta. Että kyllä se oli ihan mielenkiintoista aikaa elää sitäkin kautta ja panna niitä taitoja käytäntöön, nähdä miten rauta vääntyy ja miten hitsaamalla saa tavaraa yhteen ja minkä näköinen se lopputulos on. Niin, se varmaan sitten se lopputuloskin motivoi niin kuin siinä työssä, että Kyllä. oli semmoinen palkitseva aina se, Kyllä. mitä sitten näki, että ei ollut yhtä samaa. Ei ollut yhtä samaa. Joo. No siellä nuorten menopaikoissa tapasit tämän Liisa, josta jo äsken mainitsit, ja hänestä tulikin sitten tavallista tärkeämpi ihminen sinun elämääsi. Kerropas niistä vaiheista vähän. Joo, muistaakseni olin ammattikoulussa, olinko ensimmäisellä vai toisella luokalla, kun ruvettiin sitten. Lapaluodossa oli sellainen paikka kuin Intro. Se nykyään on se talo purettu, mutta se oli semmoinen nuorten tapaamispaikka siellä. Ja sinnekin hakeuduin matkaan. Yksi nuoruuden ystäväni oli perheineen muuttanut Lapaluotoon ja sitten hänen tykönänsä kuljin ja löysin sen hänen kauttansa tämän Intron sitten. Ja siellähän näitä tyttöjä ja poikia sitten kokoontuu ja kuunneltiin sen aikaisia hittilevyjä ja seurusteltiin ja pelattiin ja vietettiin aikaa. Ja siellä me ensimmäisen kerran tavattiin sitten Liisan kanssa ja siitä se pikkuhiljaa sitten asia kehittyi eteenpäin. No niin, ihan perheen perustamiseen asti. Kyllä. Kyllä, no minkälainen perhe teille sitten muodostui? No me avioiduttiin 73 jouluaaton aattona. Heistiin tuolla kirkkoherran virastossa ja pappi siunasi meidät kristilliseen avioliittoon ja siitä aloitettiin sitten yhteiseloa. Ja Tero oli tullut jo vuosi aikaisemmin tähän maailmaan. Ja hän on meidän ensimmäinen lapsemme ja sitten 3 vuotta myöhemmin syntyi Tanja. Eli tässä meidän perheessä on 2 lasta. Ja Liisa kävi sitten näissä paikallisissa liikkeissä, hän oli töissä ja minä kuljin tuolla raaheyhtiöllä sitten metallihommissa. No niin. Miten läheisesti teidän lapsenlapset liittyy teidän elämään? Kyllä nyt kun jälkeenpäin ajattelee ja seuraa lasten lapsia, niin jollakin lailla ajattelee sitä omia lapsia. Että jotenkin tuntuu, että lapsenlapsista on tullut sellaisia niin kuin rakkaampia ja tärkeämpiä. Että ei silloin kun oli siinä kiihkeimmässä elämänrytmissä ja omat lapset oli pieniä, niin jotenkin tuntuu, että sitä aikaa ei riittänyt niille. Mutta nyt ne on uskon myötä myöskin, niin ne on koko ajan niin kuin mielessä ja rukoilee heidän puolestaan ja siunailee siellä ja täällä ja kantaa heitä taivaan isän kasvojen eteen. Että kyllä ne on tärkeitä. Ja on se mukava, että tätä jälkikasvuakin tulee. Niin, no montako jälkikasvua teillä on? No Terolla on yksi poika ja Tanjalla on poika ja tyttö ja nyt Oskarilla on sitten oma lapsi, joka eilen täytti 2 kuukautta. Jaa, eli sinusta on tullut sitten isopappa. Kyllä. Pitäisikö se niin ajatella? Joo. No sinulla oli silloin alle 10-vuotiaana se kirkkovaihe ja sä oot kertonut, että sitten kun sä lakkasit käymästä siellä kirkossa, niin sun elämä muuttui ihan erilaiseksi. Voisitko siitä vaiheesta kertoa jotakin? Joo, se sanotaanko siinä murkkuiässä rupesi niitä lieveilmiöitä ilmenemään. Ensimmäiset alkoholikokeilut tuli ja kaikki muut mukaan siihen ja ne veivät sitten matkansa ja toi monenlaista hankaluutta. Ja se oli semmoinen pitkä, sanotaanko 20 vuoden reissu maailmassa ja kokeilla kaikkia, mitä tämä maailma antaa. Ja myöskin niillä reissuilla meni sitten sisäisesti aika pahasti rikki.
että musta tuli semmoinen valtavan hiljainen, jos olin lapsena jo hiljainen, mutta se hiljaisuus korostui vielä enemmän sitten sen myötä, että mä menin jotenkin niin takalukkoon, että mä en oikein karttelin ihmisiä ja tuli hiljaiseksi ja mä muistan ensimmäisiä hetkiä, kun tämän seurakunnan vanhemmiston veli kävi meillä sitten kylässä ja yritti jutella minun kanssa, niin hän sitten lähtiessä oli Liisalle sanonut, että on se tuo Timo, että hän sai 1,5 tuntia tässä istua ja 2-3 sanaa sanoi. Niin se oli vaikea aika. Yeah. Mutta sillä reissulla mä näen, että mitä tämä maailma sitten, jos sille antautuu, niin mitä se tekee ihmiselle. Niin sä sanoit tuossa, että sä olit niin rikki, että ehkä se rikkinäisyys sitten tuli tämmöisenä totaalisena hiljaisuutena varmaan sitten. Joo, ja sehän liittyi teidän tähän perhe-elämään myöskin tämä hiljaisuuden jakso. Kyllä. Joo, kyllä. No sitten teidän perheessä alkoi tapahtua jotakin toisenlaista kuin mitä oli tähän asti ollut. Ja Liisa lähti sitten etsimään elämänsä sisältöä kodin ulkopuolelta. Ja mitä silloin tapahtui? No Raahessa oli silloin juuri alkamassa valtava herätyksen aika. Ja Liisa meni sitten tuonne Raaheen Lyseolossa oli kokous, se Renko oli julistamassa ja hän sitten ihan kokeilumielessä lähti sinne matkaan ja Jumala otti hänet siellä kiinni ja hän teki sitten siellä oman ratkaisunsa ja mä muistan vieläkin, kun hän tuli sitten sieltä kokouksesta kotiin. Hän aukaisi kotimme ovea ja astui siihen olohuoneen lattialle ja minä istuin siellä sohvalla, niin hän sitten sanoi, että no nyt Timo, sinulla on uskovainen emäntä. Mä vähän aikaa kahtoin, mutta en puhunut mitään siitä asiasta ja ajattelin, että no kyllä tämä tästä sitten ajan mittaan ohi menee, mutta ei. Se Liisan kokema pelastus ja uuden elämän alku siellä kokouksessa, niin se kantoi ja minä sitten pikkuhiljaa sitä rupesin sitä elämäntyyliä seuraamaan ja kyllä se vaikutti sitten. Joo, justiin. Se oli Liisalle varmasti aikamoinen löytö. Kyllä. No, tämän Liisan ratkaisun myötä sitten muuttuiko teidän kodissanne jotakin tai ilmapiirissä, huomasitko sä semmoista? Kyllähän se vaikuttaa, että kun tulee kotiin niin sanotaanko toisenlainen henki, että Liisan käytös ja elämän valinnat ihan konkreettisesti muuttuivat, että huomasitte jotakin pysyvää on niin tapahtunut ja kyllähän se vaikuttaa. Ja minä sitten pikkuhiljaa, kun Liisa oli päivät töissä tai minä olin iltavuoroon menossa töihin, niin mä saatoin aamupäivällä sitten, kun mä tiesin, että meillä on hengellisiä kasetteja, niin mennä niihin laatikoille ja sieltä poimia joku Niilo Ylivainion puheita tai sitten jotakin musiikkikasetteja ja kuunnella niitä sitten salaa. Ja enkä mä arvannut, minkälainen koukku se on sitten. Että niin se pikkuhiljaa, kyllähän se toisenlaisen määrätynlaisen olotilan meidän perheeseemme. Ja ei me koskaan riidellyt siitä uskonratkaisusta, eikä sillä lailla erimielisyyttä aiheuttanut, mutta sillä varmaankin oikealla lailla herätti minussa kateutta Liisan löyty. Ja se vei sitten tämmöiseen minunkin etsimiseen, että mitä tämä sitten on. Eli se sun sisäinen tilanne oli vähän semmoinen, että sinä kadehdit Liisaa hänen löytönsä vuoksi. Joo. No, sun elämässä tapahtui siinä vaiheessa paljon muutakin, josta sä et silloin tiennyt, mutta sä oot sitten jälkeenpäin saanut kuulla. Ja millä tavalla se Liisa ystävinen sitten sinun elämäsi parhaaksi toimi? No se on se, että niin kuin me uskovat toimitaan ja niin kuin tuossa äsken lasten kohdalla sanoin, että me toivotaan ja rukoillaan ja kaikilla tavoilla koitetaan nätisti sitä evankeliumin sanomaa viestittää. Ja Liisa sitten erään sisaren kanssa, he lähtivät täältä Raahesta, tehtiin oman muistikuvani mukaan, niin he olivat tehneet tuonne Haaparantaan seurakuntavierailun sinne paikalliseen seurakuntaan ja siellä oli sitten illalla ollut kokous.
Ja he olivat sitten Raamatun opetuksen mukaan, että mistä 2 tai 3 sopii Jumalan kasvun edessä, että he anovat sitä, niin he saavat sen. No nämä rouvat olivat panneet sitten tämä ihan käytännössä toimeen, tämä sanan lupauksen, ja kaivoivat sitten rukousliinan. Se on sellainen pieni valkea tai minkä värinen liinanen, joka sitten viedään sinne kokouksen etuosaan, ja pastorit ja seurakunnan vanhimmat siunaavat sen liinan siinä mielessä, että kun se viedään joko sairaan tai jonkun muun tällaisen apua odottavan luokse, niin odotetaan sitä, että se siunaus sitten koituu sen apua odottavan hyväksi. No nämä rouvat tekivät sitten työtä käskettyä ja veivät sen sinne, olivat vieneet sen sinne pastori eteen ja hän siunasi sen liinan ja Liisa tuli kotiin ja olinkohan minä silloinkin omilla reissuilla, niin hän oli kuitenkin pannut sen sinne minun tyynyni alle ja mä nukuin sen yön sen siunatun tyynyn ja rukouslinnan varassa ja siitä oli sitten omat seurauksensa. No sinä aika pitkään tuon Liisan ratkaisun jälkeen sitä omaa elämäntyyliäsi jatkot, kunnes sitten tapahtui sinullekin jotakin yllättävää. Ja mitä siitä voisit kertoa tässä? No alkoholiahan mä nautin ihan omiksi tarpeeksi ja se oli sitten eräs viikonvaihde, että mä olin kotona ottanut alkoholia ja sitten ajattelin, että mä lähden vielä jatkoille tuonne paikalliseen ravitsemusliikkeeseen ja me asuttiin tuolla Velkaperällä silloin ja lähdin sitten sitä kauppakatua kävelemään keskustaan päin ja pääsin ensimmäisen Velmannin kadun yli ja sitten siihen toisen Velmannin kadun reunaan, niin huomasin siinä maassa sellaisen pienen keltaisen paperilappusen. Ja jostakin syystä se paperilappunen kiinnitti mun huomiota, että mikä keltainen paperi tuossa pyörii jalossa. Ja mä potkasin sitä ja se ei lähtenyt mihinkään, niin mä noukin se sitten maasta pois ja luin, niin siinä luki isolla mustilla kirjaimilla, että tervetuloa Raahen helluntai-seurakunnan järjestämään teetupaan. Ja minä pistin sen paperinpalasen taskuun ja ajattelin, että no kerkiäpä sinne mennä. Ja oli menossa sinne ravitsemusliikkeeseen jatkoille, kunnes yhtäkkiä tapahtui siinä Velmannin ja Kauppakadun risteyksestä. Tunsin aivan konkreettisesti, aivan kuin joku olisi tarttunut minun olkapäistäni kiinni ja käänsi minun askeleeni kohden Tornitaloa sitä mäkeä ylös. Ja mä kiersin sen yhden korttelin ja tulin kotiin takaisin ja panin nukkumaan. Se oli lauantai-ilta. Ja sunnuntai-aamuna sitten Liisa lähti seurakunnan kokoukseen ja siellä hän oli sitten tavannut seurakunnan evankelistan ja hänen puolisonsa ja pyytänyt, että tulkaa käymään iltapäivällä meillä kotona kahvilla. No he tulivat sitten iltapäivällä sovittuna aikana ja siinä sitten keskusteltiin, tai minä oikeastaan kuuntelin, kun he keskustelivat. Ja se ilta päättyi sitten siihen, että olivat pistämässä jo päällyvaatteita päälle ja lähtemässä kotiin. Niin Liisa siinä sitten vähän avitti, kun hän näki minun. Hän tiesi, että mä olen ihan siinä kintaalla, että mä haluan tehdä ratkaisun vai jätänkö vielä tekemättä. Niin hän sitten tavallaan rohkaisi siinä evankelistaa ja kysyi, että ettäkö te voisi rukoilla Timon puolesta. Siunata häntä. Niin tämä evankelisti rohkaisi mieleensä ja kysyi minulta, että haluatko sä Timo antaa elämäsi Jeesukselle? No minä siinä oli sitten valmiina ja sanoin, että kyllä mä haluan. Polvistuttiin siihen meidän sohvan ääreen ja siinä he sitten siunasivat minut taivastielle ja tällä tiellä sitä nyt sitten on. No niin, eikä tarvinnut sitten kadehtia Liisaa enää, kun sä oot ihan sama sinäkin. Samalla lailla mennään eteenpäin. Joo. No pikkuhiljaa sitten sä pääsit jalollesi siinä hengellisessä elämässä ja seurakuntaelämässäkin. Ja sä sitten aloit seurakunnassa ihan ottaa vastuuta asioista ja siinä oli varmaan monia vaiheita siinäkin, että minkälaisten vaiheiden kautta sinä sitten menit eteenpäin? No ja varmasti ne ensimmäiset kokoukset oli aika niin kuin tulla aivan uuteen
miljöiseen matkaan ja hengelliseen kenttään ja outojen ihmisten keskelle. Niin mä oon siitä monta kertaa sanonut, että mä oon hirmu kiitollinen Porkan Tahvolle. Että Tahvo tuli kerta toisensa jälkeen, ajoi keltaisen eskortin sinne meidän taloon eteen ja soitti ovikelloa ja kysyi, että lähdetäänkö Timo kokoukseen. Että Tahvo oli sellainen kainalosauva minun kohdalla, joka huolehti siitä, että pääsee tavallaan ne ensimmäiset askeleet eteenpäin ja saa rohkeutta sitten jossakin vaiheessa myöskin aivan itsenäisesti lähteä matkaan. Ja siitä se pikkuhiljaa sitten rupesi ovi avautuu ja rohkeus avautuu ja rupesin käymään seurakunnassa ja veljet sitten huomasivat, että tämä voisi olla myöskin jonkunnäköinen jollakinlaisella armoituksella varustettu, että häntä voisi pikkuhiljaa sitten ruveta kouluttamaan ja uskomaan pikkusen vastuuta ja pääsi sitten työntekijöiden matkassa kokouksiin ja sain pientä vastuuta aina silloin tällöin ja siitä se lähti. No niin. Mihin sitten tämä pienten vastuiden suureneminen ja varmaan lukumäärältäkin enentyi sitten kaikenlaisen vastuun kantaminen, niin mihin se sitten lopulta johti? No se oli ensimmäinen isompi vastuu, nyt valittiin vanhemmistoon 1982, silloin kun tämä rukousune valmistui, niin olin todella täällä seurakunta siunasi minut seurakunnan vanhemmistoon ja melkein niiden ratkaisun jälkeen mä sitten sain sen verran seurakunnalta vastuuta ja uskottiin vastuuta, että sain ruveta järjestämään kokouksia yhdessä Liisan kanssa ja paljon tuolla maakunnassa ja täällä kaupungin alueella vanhusten talojen kerhohuoneita käytettiin hyväksi ja pidettiin hengellisiä kokouksia ja sitten kesällä telttakokouksia ja sillä tavalla se meni eteenpäin. Ja sitten 90 veljet ehdottivat, että jos rupeaisi otona, siis oman toimen ohella, seurakunnan evankeliumistoimintaan enemmän osallistumaan. Ja lupasin sitten, että voin kokeilla sitä, että jos jaksan ja miten ne menee sitten työelämän kanssa päikseen ne hommat. Ja hyvin se meni. Ja sitten kun seurakunnan pastori Esko Rautio jäi eläkkeelle 1994, niin he päättivät, että pyydetään minua siihen sitten Esko suuriin saappaisiin. Ja minä sitten lupasin siitä jäädä ja jäin sitten työelämästä pois ja tulin seurakunnan palvelukseen. Kunnes sitten 2017 jäin sitten eläkkeelle tästä toimesta. Joo. Oliko se sulle helppo ratkaisu tämähän jäädä niistä sulle mieluisista kädentyön hommista sitten pastoriksi? Ei, kyllähän se oma taistelun tiensä on sekin, että uskaltaa jättäytyä. Se oli kuitenkin sellainen, niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin sellainen hyvä paikka ja hyvä palkkainen ammatti siihen aikaan. Ja se toi semmoista määrätynlaista turvallisuutta. Ja sitten kaikkia tällaista, kun mietti siinä niiden ratkaisuja, onko minusta päätoimiseksi pastorin tehtävien hoitajaksi ja mitä siitä seuraa, jos mä jään, miten lapset suhtautuvat, miten koulussa arvostetaan sitä. Mä tiedän, että kun sitä pastorin nimikettä tai saarnaajan nimikettä käytettiin siihen aikaan, niin se toi monenlaista hankaluutta myöskin lasten elämään. Niin. Että saatetaan olla aika ilkeitäkin joskus niiden suhteen. Kyllä. Mutta kyllä se siitä sitten, kun uskalsi sen ratkaisun tehdä ja jäädä. Ja kotoa kuitenkin sitten Liisa oli myötämielinen sille ratkaisulle, että ei muuta kuin, jos koet, niin ei muuta kuin annat mennä. No niin, just. Ja yksi hauska kokemus siitä on, kun mä mietin sitä toimeentuloa, että miten me sitten sen asian kanssa päästään eteenpäin, niin täällä Raahessa oli sellainen elintarvikeliike kuin Musta Pekka, missä on nyt tuo Härkätori apteekki niissä tiloissa. Niin mä yhden kerran menin sitten sinne liikkeeseen sisälle ja siellä mä huomasin, että siinä aika lähellä sitä sisääntuloa oli sellainen
pöytä, jossa oli pieni rasia ja sitten viehättävä tyttö oli siinä pöydän takana ja ojensi minulle kynää ja sanoi, että tässä pöydällä on tuollainen pitkä makkarapötky, että hän antaa sinulle paperin palaa ja kynää, että saat arvuutella tuon tai makkarapötkyn painoa. No minähän ajattelin, että minä hänen kaiken maailman arpapeleihin ja eksytyksen kavaliin juoni sotkeudun ja käveli ohi siitä. Ja se tyttö oli sinnikäs ja vinkkasi minut perään ja sanoi, että hei, älä nyt ole noin ylpeä, että käänny takaisin ja tuu ja pistä joku summa tuohon paperin palaa ylös. Ja niin, minä otin sen kynän ja paperin palaa ja kirjoitin siihen mustekynällä numerot 4, 3, 15 ja pisti se sinne uurnaan. Ja Tanja sitten seuraavana aamuna 8 jälkeen se tuli minua herättelemään. Mä olin iltavuoroon tai illalla ollut kauan töissä ja aika väsynyt oli silloin aamulla, niin tuli herättämään minut ja hän sanoi, että isosta Pekasta soitetaan sinulle. No minä sitten menin puhelimeen ja vastasin, että Timo Satoukangas, no sieltä sitten sanotaan, että te olette eilisessä arvonnassa voittaneet 1,5 metrin mittaisen makkarapötkyn. No, mua kiinnosti niin paljon, että mä kysyin, että no paljonko se paino? Niin sieltä sanottiin, että 4315, siis 4315 grammaa. Siis se oli grammalleen. Se sama lukema, minkä minä siihen paperiin kirjoitin. Ja mä ajattelin, että no kyllä tässä nyt jotakin ihmeellistä on takana. Että kyllä varmaan, jos Jumala on kutsunut, niin pitää sitten myöskin lopusta huoli. Ja kyllä hän on pitänyt. Ei voi sanoa, että kaikkea sitä, mitä on elämää ja jumalisuuteen on tarvinnut, niin kyllä hän on. Ei runsaskätisesti, mutta kuitenkin sillä tavalla, että toimeen on tultu ja tähän päivään asti on selvitty. Joo, että ihan tämmöistä normaalia elämää pystyy elämään. Joo. Niin, paljonhan sitä puhutaan näissä piireissä tästä Herran huolenpidosta, että sitä sinä sitten olet saanut kokea makkarapötköstä lähtien. Se oli vähän niin kuin rohkaisu. Kyllä se oli. Siinä vaiheessa se oli aikamoinen rohkaisu. Kyllä. No millaisena sä sitten olet kokenut tuon pastorin työn, kun olit monia vuosia pastorina? Kyllähän eihän se fyysisesti ole raskasta. Loppuajoista kyllä rupesi sitten tuntumaan siltäkin, mutta sanotaanko se henkinen paine, että mä muistan, kun työelämässä kaverit naljaili siitä niissä hetkissä, kun oli jäämässä, että kyllähän vaihdetaan hommia, että he vois mennä vaikka sinne pastoroimaan ja jää siellä tänne, niin mä sitten ajattelin monta kertaa, että voittahan omassa mielestä, voihan sitä yrittää, että sitä on yllättävän henkisen puolelta tämä on raskasta. Siinä joutuu monenlaista kuormaa ottamaan. Ensinnäkin olla sielunhoitaja ja sitten monenlaisia ihmisten ongelmatilanteita hoitaa. Ja kun ne ei ole semmoisia, että ne voi vain hoitaa tässä, vaan kun ne pesiytyy tänne. Ne on niin raskana kuormana joskus, että yöunet katoaa. Näin mä monta kertaa koin. Ja se varmaan sitten oli yksi, että mä väsytin sitten loppuajasta itteni niiden taakkojen takia. Ja monenlaista kuormaa ja taakkaa. Mutta toisaalta sitten se on taas palkitsevaa se, että yksi parhaita hetkiä on, kun tuonne alttarille saa mennä polvistua jonkun ihmisen viereen ja julistaa hänelle synnit anteeksi ja johdattelee taivastielle ja taivasmatkalle. Niin ne on semmoisia taas niiden plussapuolia. Kyllä. Että kyllä siinä on hyvät ja raskaammat puolet. Kyllä. Joo. Miten monta vuotta sä sitten olit tässä seurakunnassa pastori? Parikymmentä vuotta. Mulla on näitä 20 vuoden pätkiä. Menee näköjään. Parikymmentä vuotta. Kyllä. Siinä kyllä aika lailla sitten jo tietää, mitä pastorina oleminen on. Kyllä. No, tänä aikanahan monet ihmiset miettivät monenlaisia asioita ja on paljon heillä kysymyksiä mielessä. Millä tavalla sinä koet tämän ajan ja sitten nämä tässä ajassa olevat kaikki suuntaukset ja asiat?
Mihin me olemme menossa ja mihin koko maailma on menossa? Mä luulen, että ihmisillä sellainen epätoivo ja sellainen mieli pikkuhiljaa rupeaa kehittyä yhä enemmän ja enemmän, että päättäjät, jotka näitä suuria asioita ja linjoja rakentavat ja päättävät, että heilläkin on jollakin tavalla pallo hukassa. Ja se sitten myöskin tuo oman leimansa niin täällä tavallisen ihmisen elämään. Että mä en ihmettele ollenkaan, että Jeesus sanoo sitä, että jossakin vaiheessa ihmisiä tulee sellaiseen tilanteen eteen, että he jopa menehtyvät peljätessään sitä, mikä maata ja maanpiiriä kohtaa. Että kovastihan ihmiset odottavat sitä, että nämä tilanteet korjaantuisivat ja parantuisivat ja ihmisten elämä kohentuisi. Totta kai me kaikki tällaista odotamme. Mutta sitten se voi olla myöskin se, että koko ajan mennään myöskin sinne toiseen suuntaan. Että jos ei niitä ratkaisuja löydy, ja mä uskon, että se ainut ratkaisu on, millä päästään sieltä aallonpohjasta ylös, niin on se, että ihmiset tulevat takaisin Jumalan yhteyteen ja rupeavat etsimään jumalallista apua. Koska meidän ihmisten ongelmien ratkaisukyky ja se kapasiteetti, millä näitä päätöksiä tehdään, niin se on rajallinen. Ja kun Raamattu kuitenkin sanoo, että me saisimme kaikissa tilanteissa kääntyä Jumalan puoleen ja pyytää häneltä näihin tilanteisiin ratkaisuja, mutta en tiedä, jotenkin tuntuu, että ihmiset ovat jättämässä ainakin näissä länsimaissa ja valitettavasti Suomessakin niin tämän mahdollisuuden käyttämättä. Ja aina mennään vaan kauemmas ja kauemmas. Ja niin kuin nämä viimeiset kuviot osoittavat, niin koko ajan niin hengellisen elämän vaikutusalue, niin se kaventuu ja kavennetaan ihan tietoisesti. Ja saa nähdä, mihin tämä sitten on menossa. Miten toiveikas sinä olet? No, olen vielä tällä tasolla. Joo, että tässä itse kukin vähän katsellaan. Niin. Niin se on. Joo, mitä sinä haluaisit tässä haastattelun lopuksi sitten sanoa kuuntelijoille ja katselijoille tuonne? Mä oikeastaan aamulla katselin Raamattua ja en lue täältä. Mä löysin täältä Habakukin kirjasta tällaisen mielenkiintoisen loppukaneetin. Tämähän oli tämä Habakukin aika vähän samanlainen kuin hän eli vuosisatoja sitten, että siellä oli ihmiset kääntäneet Jumalalle selkänsä ja sitten siitä oli omat seurauksensa ja Habakuk siinä vähän Jumalalle motkutti, että kun sinä et toimi etkä vaikuta eikä sinun toimintasi näy täällä ihmisten elämässä. Ja kuitenkin Jumala antaa sitten sellaisia viitteitä ja neuvoja, että kyllä hän vaikuttaa siellä koko ajan ja tekee työtä siellä ihmisten maailmassa, mutta hän tekee toisella lailla kuin ihmiset odottavat ja janoavat. Niin Habakuk saa sitten sellaisen käsityksen, että tästä ei hyvää seuraa, niin kuin Israelin kansan kohdalla. Mutta sitten Jumala antaa lupaukset, että tapahtui sitten mitä tahansa, niin vanhurskaat ovat elävä uskosta. Siis siitä omasta sydämen henkilökohtaista uskosta Jumalaa, niin heille ei tapahdu mitään sitä sellaista, mitä ei Jumala tiedä eikä Jumala salli. Ja se toi niin kuin Habakukille sellaista rohkeutta ja luottamusta siihen, että kyllä Jumala toimii, vaikka hän ei toimi näkyvällä tavalla. Ja sitten hän on kirjoittanut meille tänne Raamattuun näin, tällaisen mahtavan ajatuksen, että vielä ei viikunapuu ole kukassa, viiniköynnöksessä ei ole rypäleitä, vielä ei olivipuu kanna hedelmää, eikä pellolla kypsy vilja. Vielä ei aitauksessa ole lampaita, eikä karja tarhassa, mutta jo nyt minä riemuitsen Herrassa, iloitsen Jumalassani, joka pelastaa. Herra minun Jumalani on voimani, hän tekee jalkani nopeiksi kuin kauriin jalat ja ohjaa kulkuni kukkuloille. Siis tällainen myönteinen asenne siitä Jumalan lupauksesta ja huolenpidosta kaiken pahan keskellä. Hän sanoi, että vielä hän ei näe niitä Jumalan siunauksia, mutta hän odottaa.
uskossa ja luottamuksessa ja kiittää niissä hetkissä taivaallisen Jumalan hyvää huolenpitoa. Tällaista rohkeuden sanomaa, ystävä, mä haluaisin sinullekin ja sinun sydämellesi jakaa, että käänny uskossa Jumalan puoleen ja kiitä häntä siitä, mitä hän sinunkin elämäsi kohdallasi voi tehdä. Kukaan meistä ei ole toivoton tapaus taivaan Isälle ja toivotaan sitä, että koko Suomen kansa vielä saisi kokea tällaista uskon ja toivon ja rohkeuden ja luottamuksen henkeä omassa sydämessään ja myöskin nähdä niitä asioita, mitä Jumala tekee. Kyllä, evankeliumi on täynnä toivoa. Amen. Joo, kiitos tästä mielenkiintoisesta haastattelusta sinulle, Timo. Ja kiitos teille sinne kuuntelijat, katselijat, kun olitte mukana. Ja nyt on tämä kaunis kesä alkanut. Toivotan oikein antoisaa, mukavaa, siunattua kesää teille kaikille. Ja tämän ohjelman parissa tapaamme jälleen heinäkuussa. Hei hei! Olen ihme suunnaton, olen ihme. Sydämessäs on, olen ihme. Sun silmät teräsi, sä maksoit täyden hinnan minusta. Aarteestasi. Elämä on lahja, ylivertainen. Elämä on lahja, ja meidän heaven elämä on lahja. Osoitus rakkauden, armos alle kipuni voin heittää, tiedän mä sen. Sä maksoit täyden hinnan.